No joo. Ei ole vähän aikaa video tullut tässä ulos. Joo, sitä on kyllä pieni tovi vierähtänyt taas. Viimeksi jäätiin Pihtiputaan jälkeisiin tilanteisiin. Niin tuhoihin, mitä siellä tapahtuu. Mitä ei siellä tullut hirveästi. No. Tuulilasiinkin joutuu varmaan vaihtaa. Varmaan joutuu aika paljon vaihtamaan. No tuli nyt vähän. Mutta moottorissa ei ollut voimaa sitä, mä sinne päivittelin. Tehtiin sitten remontti siihen moottoriin ja selvisi vikaakin. Venttiiletähän sillä vuoti. Siitä oli tuli hyvä moottori sen jälkeen. Koneistamalla käytti vaan kanneja. Ja. Mitäs muuta? Siinä oli sitten vähän muuta hässäkkää sen jälkeen. Siitä kun saatiin sitä konetta kasaan, tai yritettiin saada kasaan, niin se on pitää lähteä Suonenjoellekin ajamaan sitten. Joo. Joo. Ensimmäinen koneremontti tosiaan, minkä tein, niin mittaili vähän männän väärin. Laitoin 81 männän renkaat sinne, vaikka se 82 oli se alakerta. Vähän aikaa ihmeteltiin, mikä kun ei tule puristuksia. Pyörii kun tulpata mopoja. No silloin illalla vielä sitten tutulla onneksi oli 82 männän renkaat oikein kokoiset, niin ei muuta kuin uudestaan koneen irti ja kansi irti ja männän renkaiden vaihtoon. Renkaat saatiin vaihdettua ja koneet taas perään ja todettiin, että vieläkin se pyörii kun tulpata mopoja. Että mikä helvetti. Meissä alkaa jo usko loppumaan, kun oli kello jotain, mitä se oli. Varmaan yhden aikaa yöllä suunnilleen. Apoteralla. Niin No sitten puhallettiin peli poikki siinä ja että ei me enää nyt pystytä tekemään mitään tälleen. Ja. No seuraavalla viikolla sitten kansi irti siitä ja kaverille mittailemaan sitten noita venttiileitä, että pitääkö ne varmasti. Ja se totesi sitten, että siinä kaikki venttiilit on ok ja ei mitään. Sitten se vaan kysyi, että ootko jo laittanut liimaa tonne kannentiivisten väliin. Sanoi vielä, että kannattaa vielä vaihtaa se kannentiiviste niin tuohon. Löykö tyhjä? Niin vaihdettiin se massatiiviste ja laitettiin sitten molemmin puolin liimat, kupariliimat siihen. Ja kun vähän sitä oikaissut sitä kantta sillä koneesta, niin se vika oli sinne. Ja ajattelin, että se ei tarvi sitä oikaisua, kun ehjä muuten moottori. Ja ettei nouse puristukset, vaikka sitä oli jonkun verran jo laskettu, että siinä ei hirveästi ollut varaa ottaa. Mutta se siitä se sillä sitten tuli kuntoon, mutta kun nokaat säätiin ja ajoittiin ja vehkeet tuli sytyin kahtoon, niin se oli ok. Ja tämähän kaikki tapahtui ennen poikkinantiajoja. No siinä oli se vajaa viikko aikaa pelloa. Ja vähän myöhässä aloitettiin tämäkin prosessi sitten. Pellossahan se tähtää oli koko kesällä, että sinne mä lähdin ajamaan ja sinne saatiinkin sitä autokuntoa. Ja oma tavoite saatiin kesäksi täyteen, että pääsi sinne pelloon. Ja Olihan se kisoja edeltävä yö, pisi yö sit siinä. no se on aina monesti. Mitäs siinä kaikkia kommelluksia tapahtui, kun lähdit testaamaan sinne? Eihän siinä. Kyllähän siinä taas kaiken näköistä. Pakkohan sitä oli päästä sitten kokeilemaan sitä autoa, kun saa sen moottorin toimimaan, että vaihdotinko toimii ja kaikki on ok. Ja tuohon kylätielle kokeilemaan tämmöisellä ihan ei millään hiljaisemmalla asutusalueella asuta. Niin ei muuta kuin tuohon vaan ollut saatu enää mitään testipaikkaa. No, ei siinä alkuun kukaan mitään sillä ollutkaan, mutta kun mä kävin kokeilemaan se eka VO ja 1, 2, 3, että jes, kaikki toimii, pysähdyn Nooralle, että kaikki toimii, että etä autokärrylle. Ja siitä samalla kun Nooralle sanoin sen, niin me löin oven kiinni ja laitoin ykköstä päälle, niin emme vaihtettu tupaa. Että no mikä tähän nyt tuli, ei mikään vaihe silmää. Korisee vai ja no ei siinä vehkeet sammuksia työnnettiin ja autopihaa ja vähän aikaa lenti kirosanoja ja ihmeteltiin ja todettiin, että no siellähän on asetelma rikki. Ei muuta kuin kone irti ja taas soittamaan
tutuille tuohon kylille tekellään asetelmaa. Ja no aika läheltä löytyikin saman tien uusi asetelma ja ei muuta kuin hakemaan sitä ja asetelman vaihtoon. Ja asetelma paikalleen ja sittenhän me säädettiin kytkintä aika pitkään sinne vielä illalla. Ei, me mietittiin, että mikä hitto siinä sitten mahtaa olla, että kun mitään ei mihinkään muuta, niin tuosta niin korttelin päästä kaverista soittelin tuohon auttamaan ja hän tuli sitten kellohan rupesi olla varmaan 11. 11 illalla vai vähemmäksi puolta yötä joku. Sinne ruvettiin sitä laittamaan sitten. Joo, se saatiin sitten ja kävin silloin puolen yön aikaa viimeisen veon vetämään tuossa, niin silloin naapurit paiskasi aika kovaa jo oven kiinni, että nyt voisi lopettaa. No silloin me saatiinkin sitten kuntoon se kuin autokärryille ja No siinähän me käytiin sitten oman kaverin kanssa vielä tuolla matkan päässä hakemassa vähän rompetta ja hilipettä tuonne niin pelloon mukaan. Ja Henkasta rupesi tekemään henkilöautojarruremonttia. niin piti vielä huoltoauton tehdä takajarruremontti, kun ne laahas, että ei olisi varmaan pelloon asti päästy, kun olisi palannut koko veheen. Piti vielä takajarruremontti tehdä siihenkin ennen kuin lähdettiin sinne. Se oli mitähän se oli 1-2 aikaan, kun mä sain sen valmiiksi. Saatiin pakattua auto. Se oli lähempänä 3, kun päästiin maata. Ja... Niin, oli ja 6 lähdettiin liikenteeseen aamulla. Joo, 5 se oli aamulla kello. Niin. Mutta se on kisoja pideltä täydeltävä juhana pisi Niin, se on ihan tuttua jokkiskansalle. On. Mutta kereettiin kuitenkin käydä vähän syrjällä. Vähän aikaa. Sen verran, että vähän korahti ja että kun ylös. Kahvin keittoja Niin. meneeksi. Joo, se oli semmoista. No ei mitään, sitten matkapelloon ja autokatastukseen ja katastuksesta lävitä ja suorilla ja oottelemaan, että oma ajovuoro tulee. Kelikin oli kuin morsian silloin keskiviikkona vielä. Ja siellä oli hyvä fiilis ja näyttikin vielä ennusteet hyvälle. Ja sitten torstaina niin vettä tuli kuin esterin sieltä. Itsestään se. Niin, se olikin ihan hieno päivä. No ei mitään, ei lannistunut, kun itsellä oli kuitenkin semmoinen hyvä puuki, että nyt pääsee tänne pelloon vetämään. Ja että nyt oikeasti annetaan kaikkensa ja ekaan lähtöön. Ja lähtösuoran päähäni 2 ja ekan kierroksen 2 ja mä, että tämähän kulkee tää auto oikeasti täällä isojen vehkeiden joukossa niin hyvinkin. Ja että nyt tässä on niinku voimaa, että tällä sputallakin voinut pärjätä, jos tää tämmönen olisi ollut tää moottori. Toiselle kierrokselle pääsuoran päähän 4 ja siihen pikku liippi ja kuuluvan pamaus ja pyörähin sitten sinne ja yritin päästä liikenteeseen niin ei tapahdu mitään ja auto käy kyllä, mutta ei vaan niin löydy vaihteita. Ei mitään hinurilla ylös ja ajateltiin, että vetari poikki ja vaihdettiinkin se vetari siinä ja melkein kerettiin vielä niin tuonne tuuppareiden keräilyyn, mutta sitten todettiin siinä kun löitiin auto käyntiin, että ei tapahdu vieläkään mitään. Ja ei siinä epäiltiin sitä, että perä meni sileeksi sinne samalla kun se vetari meni poikki. Ja myös sitten lyötiin siinä vasta, että nyt ei ole vaihtolaatikkoa, että peli siihen, että yleiseen peruminen ja että nyt oli ajot siinä. Ja. No mitäs siinä? Siinä oli meidän pelloreissu. Syötiin paniinia varmaan koko vuoden kiinni. Oli kyllä siis äärettömän hieno päästä pelloon ensimmäistä kertaa elämässä molemmilla. Niin oli. Äärettömän hieno paikka, äärettömän hyviä ihmisiä, äärettömän hieno tapahtuma. Tämmöiselle junteille varsinkin. Niin lähdetään kyllä ensi kesänäkin, että on kyllä niinku kesän kohokohta kesälomilla, että päästään pelloon. Kyllä, just se, että on se kyllä niinku äärettömän hieno paikka lähteä sinne. Vaikka meillä niinku ei varmaan sillä niinku koskaan tulla millään ihan täysin huippuautolla sinne, jos se nyt joskus jotain satuta tekemään, mutta lähdetään mukaan ainakin harrastamaan. Tarvii ihan se laji semmosiakin. Just nimenomaan tämän ajaja. Niin. No joo. Ei siinä, se oli se pello siinä ja saatiin suojella autokotiin ja ei ollut vieraita. Ja sitä ei varmaan moni huomannutkaan, kun me oltiin ihan perimmässä nurkassa, sillä mitä vaan voi olla. Hirveän hyvä paikka oli kyllä. Oli, sieltä näki kyllä hyvinkin saa. Kyllä. Mutta sitten vehkeet taas kärrylle ja kohti Keski-Suomea ja mitähän mulla meni 1-2 viikkoa varmaan pienessä ketutuksessa, että ennen kuin aloin tekemään mitään autolle. Sitten alettiin purkaa ja kahtamaan ja laatikko irti ja viemään tänne paikalle sillä laatikkomiehelle. Ja sitten sanoin, että ei ole kunnossa todennäköisesti. Tai kerron samat mitä teille aikaisemmin.
että varmaan perärikki, mutta siinä vaiheessa kun tosiaan unoin sanoa, että kun purettiin tuo moottori, niin huomattiin, että tuo kytkiakseli oli poikki. Ja siitä johtui se, että siellä ei tapahtunut niin kuin yhtään mitään. Sitten laatikkoa kun alettiin purkamaan, niin siltä alkoi tulemaan soittoja, että täällä on tätä rikkiä, tätä rikkiä, tätä rikkiä. Että mitä tehdään, mä että no laitan vaan uutta. Ja viimein sitten kun se laatikon sain siltä, olin kahtamassa, kun se vielä kasasi sen loppuun, niin sanoi, että 3 rataa se oli ainoa, mikä niin kuin jäi vanhaa. Kaikki meni pakkiratasta myöten uusiksi. No se on vielä kun kerrotaan, että mikä on ehjänä, kun mikä on rikki sieltä. Niin. Joo. Ei siitä laatikko kuntoon ja taas vehkeet kasaan ja moottoriahan oli tosiaan yhdellä vajaan lähön ajettu justi rempan jälkeen, että sehän oli ihan muuta kuin antaisi soittaa. Ja lyötiin sitten Karstulaan se kasaan. Ja No, Karstulun kisaa. Syksykisa. Omaan kisaa vielä. Se, sinne lähdettiin sitten taas ihan uudella innostuksella. Siinä ennen olin kerennyt just niin kuin pellosta lähdettiin pois, niin Noora innostuttaa sillä pellossa, että lähdetään säkin ajamaan pellosta pois tullessa itse asiassa vasta liigassa. Me oltiin liikan poistulomatkalla, kun mä rupesin tekemään tutkintoa suorittamaan siinä. Verkkosutkintoa teit vaan pois tullessa siinä asuntoautossa samaan. Me ei olla edes Viitasaarella, niin me ollaan nostettu varmaan 10 karavanarille vittu kättä ja enkalakin menee jo hermot saatana. Sitten tulee seuraava, katsotaan. Vittu, ei edes nostanut takaisin perkele. Se olisi vaan pitänyt tehdä ennen sitä liikaa, että se on tähän loppuun. Niin, siis joo, se olisi vähän myöhään tuli tuo tutkinnon suorittaminen, mutta minä sitten ajattelin siinä, että kerranhan tässä sitten eletään, että lähdetään testaamaan, että eihän mulla niin 4 vuotta sitten ollut haikoakaan mikä tää laji edes on, että koskaan kuullutkaan edes koko lajista yhtään mitään. Karstula lähti sitä vähän myrästämään. Joo, ei niin kuin ensin lähtökohtaisesti lähdetty myrästämään. Mä ajoin ne omat ajot ja ne meni vähän mollivoittoisesti. Ja siitä ei varmaan hirveästi jää jälkipolville kerrottavaa, että tuuppareiden alkuerässä piikistä ja pyörähys ja semmosia ihan omia virheitä, että oli kyllä ukko ihan ruostassa. Auto olisi ollut kyllä hyvä. Mut keli oli kyllä kuin morsin, yhtä kylmä ja veemäinen, että No sitten Noora lähti sinne raalle vähän niin kuin pakottamallakin, kun se jännitti niin paljon, että nyt lähdet vaan vetämään se eka lähö ja että se jännittää kaikkia aina se eka lähtö ihan sikana, että siinä on vaan mentävä. Että sit kun sä tuut sieltä pois, sieltä raalta, mä sanoin Nooralle silloin, että sit sä haluat melkein lähteä saman tien uusiksi, se oli niin mukava. se oli kyllä, mä sanoin jo pitkän aikaa, niin siinä kun oli tuttavia naiskuskeja tuli vastaan ja kyselemään, että ai sulla ensimmäistä kisaa, mä että joo, onnea, että kyllä se jännittää. Ja mä sanoin jo Henkalle ja huoltomiehille siinä monta kertaa, että mä otan ei-viivalla, en mene. Sitten kun aletaan väkisin laittamaan, että nyt ajoo kampetta niskahan ja istumaan autoon, niin kyllä se alkaa itse kutakin jännittämään. Ja sitten siinä lähden keräilyyn kun mentiin, niin takaisin Henkalle vaan siinä, että kun Henkka kysyi, että onko kaikki ihan ok, mä tein mitään, että mä lähden vähän myrästämään. Me käytiin vähän myrästämässä. Joo. Oli kyllä rataakin siinä kunnossa jo. Mutta sitä ennen sä sanoit vaan sen, että mä käyn vähän suojaamassa tätä autoa, että mä käyn myrästämässä. Mä että joo, mitä se myrästää. Niin, mä sanoin, että mä käyn suojaamassa myrästämässä tää auto, niin ensimmäistä lähdöstä kun tulin niin takaisin Pilttuulle, niin katsoin vaan kun huoltoukko ja hittolainen sinkoilee sinne sun tänne, että mikä on siellä ja mikä on täällä. Ja sitten vetän tonne, millä ne veti kuule yksi huoltomies. Itse porautuvilla nokkapeltiä kiinni, kun ei sinä pysynyt mitään mulle. Mietin jo siinä kesken ajoa, että saanko muusta oranssia lippua, että pitää varikolle lähteä. Että No ei se nyt ollut kumma, kun 8-pätkässä hyppäsi varmaan koko keula, niin puoli metriä sivuun. Se kävi ihan tosissaan myrästämässä. Niin, kyllä. Mutta ei siinä. Siellä sitten ne 2 ekaa lähtee vetämään siinä ja niin kuin tavoite olikin, että ei ole niin kuin mihinkään korkealle päässä kisassa. Ei, ja sitten se just nimenomaan, että 2 lähtöä pääsee ajamaan ja olihan se tavoite, että 4 kierrosta, mutta kyllä se 3 jäi. Toinen lähtö meni paljon paremmin jo, mutta niin se jää jalakoihin, ei siinä mitään voi muuta sanoa, niin siihen ne kisat loppu, mutta
paremmilla fiiliksillä sitten ensi kautta koheen, mutta meillähän kävi autokaupassa sitten tosi hyvin vielä. Joo, me puhuttiin jo ennen kisaa, että se on ihan sama, vaikka me tehdään 10 suojaa siitä ja sitä on yksi vieras, niin auto menee kaupaksi. No, me tehtiin 11, että me molemmat tehtiin täydet 5 ja sitten kaveri teki yhden niin kuin vieraana tavallaan suojan meille. Ja autosta oli 12 tarjousta ja kaupaksi. Kyllä. Kyllä se siinä meni vaiheessa niinku- tuutti kuin pientä oravaa niin sanotusti. No on se vähän taas sitä, mutta se kuuluu kyllä lajiinkin Niin. jokikseen, mutta se vaan harmitti vähän siinä itseä, että kun just oot saanut sen moottorin ja ihan uusi vaelaatikko. Niin sitten se menee kaupaksi. Kyllä totta kai. Aina se Kun menee. kaikki oot käynyt läpi. Koriinkin tehtiin aika paljon hitsattiin ja koijottiin ja vaelaatikon kaikki tuenat uusiksi, kun ne alkoi pettää ja repeilee. Ja kaikki käytännössä etupäästä hitsattiin kaikki kiinni. Sitten se oli hyvä mennä kaupaksi. Kyllähän se on tietenkin tyhjällä kärrillä kotiin, niin mikä sen parempaa kuin muraa ja märään peitossa ja tyhjällä kärrillä kotiin. Niin No, mikä sitä parempaa tommosen sunnuntaisen syysiltaan, niin mieltä parantaa. kyllä. Sunnuntai oli vielä. Mulla oli onneksi maanantaina yövuoro, niin pystyi käymään kaupassa. Sen verran ketuutti, että piti käydä muutama hurten hakemassa. Mutta joo. No me ollaan seuraavalle kaavalle sitten niin kuin vähän on suunnitteilla taas kaiken näköistä, että ensi vuonna koitetaan ajaa. Tai tänä talvena jo vähän testaillaan tuossa ja piikkirenkaat ostettu ja koitetaan päästä uudella innolla. Nimenomaan.